Joo, moro. Se on sitten taas kerran perjantai-vlogi. Päivä nyt ei ollut mitenkään ihmeellinen. Peruspäivä, kaupaskäyntiä, syömistä, telakkarin kattomista, chillailua himassa, pesulakäyntiä, jne. Ei siinä sen ihmeempää. Mutta voisin kiittää teille, kun katselin ennen suomenkielisen. Mä päätin sitten tehdä itse semmoisen oman pikku kotitekoisen puhelinstandin, eli mä käytän vanhaa puhelinta standina. Totta kai ei jaksa pitää perus meiningillä, niin FPRS show lukee puhelinstandissani nykyään, ja se on tänään. Puhelin pysyy hyvin tässä ja mä pystyn pitämään kädet vapaana, plus sit mä pystyn tekemään vähän pidempiä videoita, tämmöset puolen tunnin video. Olisi aika paha tehdä kädessä pitämällä. Mutta tosiaan muistakaa tykätä, peukkua ylös alas. Ihan kummin päin haluatte, käykää kommentoimassa mitä haluatte lisää. Käykää tykkäämässä kanavaa ja nähdään huomenna. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you.